Morjesta vaan kaikille. Kesälomalla ollaan tässä. Tulin tässä käppäilemään Sonkajärven uudelle urheilukentälle. Takana näkyy hieno juoksusuora. Ja kenttä on edelleen hiekka. Se on ainut miinuspuoli. Välineille ei tee hyvää. Tuonne kun kiekko heittää, niin jälkiä tulee, mutta ei minua haittaa. Saa niitä uusia välineitä tuolta netistä tilaamalla. Tai ne heti möppilalle. Nyt kävelin tähän rinkkiin. Hyvä rinki. 48.82 on heitetty jo tässä. Täysin tyynessä kelissä. Tää ei juuri mitään tuuliolosuhteita ollut. Että ei oo varmaan 20 vuoteen tullut heitettyä niin pitkälle. Että joskus 2002 ehkä. Vähän pitemmälle. Että hyvässä kunnossa on tämäkin sivulajien sivulaji kiekonheitto. Hyvä rinki. Ei liian liukas eikä liian karhea. Se on just meikäläiselle tehty. Tommonen. Ei joku heittiä sitä kiinni. Ringissä ei ole mitään vikaa. Tämä alueen paras rinki, missä on heittänyt. Keihäspaikkakin on siinä. Ei puutu kuin urheilijat enää tältä kentältä. Ei enää nuoria. Mopoja ääniä kuuluu. Kumi palaa, savu nousee. Nyt ei ainakaan voi sanoa, että ei ole kunnon reeniin mahdollisuuksia nuorilla Sonkajärvellä. Itse kun olin 90-luvulla teini, niin sitä ihan huvikseen oleskeltiin urheilukentällä. Hypittiin korkeutta ja heitettiin keihästä ja ynnä muuta kiekkoa ja juostiin ja tämmöistä. Semmoista niinku hupia oli meillä ja se oli urheilua. Ja Nintendo, 8-bitistä Nintendo ei ollut kun isä ei ostanut. Mutta vanhemmalla iällä minä olen ostanut sen. Ja myös myynytkin pois. Nyt tullaan vietään tämmönen Sonkajärven uuden kentän esittely. Tuossa on hypännyt tasaloikkoja. Hyvää hypät. Ja tasaloikkia pitää painonnostajan tehdä. Jos on voimaa, niin pitää myös olla nopeutta ja kimmosuutta. Jotta siihen rautaan saadaan liikettä. Pelkkä voimahan ei kerro vielä miehistä mitään. Muistakaa se. Ja minähän pelasin 80-luvulla, oliko se 80-lukua vai 90-luvun alakua, niin jalkapalloa tällä samalla hiekkakentällä. Tuossahan on nyt tekonurmi laitettu, siinä on pesäpalloa ja pystyy siinä jalkapallokin pelaamaan. Mutta ennen aikaan tässä oli pelkästään se tuo hiekkakenttä. Kallio sun sisu, kalsissa jalkapalloa. Ja nyt mennään kahtelemaan kuulontyöntörinkiä tuonne perälle. Kuulontyöntöhän on aina ollut semmonen, varsinkin nykyään, jopa aliarvostettu laji olympialaissakin. Että kuularinkikin on tuolla illoilla, että varmasti kukka ei löyvä. Kuulla ei tule itse työnnettyä. Joskus junnuna tuli pakiteltua. Mutta kuulontyöntö ei ole sillä lailla kiinnostanut hirveänä itseä niin paljon. Että enemmän tuommoinen kiekonheitto ja moukari jossain vaiheessa oli 2000-luvun alkupuolella. Mutta nykyään panostetaan kiekonheittoon. Joka toinen viikko heitän kiekkoa kerran, että ei siinäkään tule hirveitä harjoituksia. Semmoinen hyvä kesälaji tässä sivussa. Tämmöinen on kuularinki. Sonkajärven urheilukenttä. Siellä on liikuntahalli.
mutta painonnostosalia sieltä ei löydy. Iisalmen liikkeen salilla tulee käytyä tekemässä painonnosto- ja voimannostoreenit. Ja kunto on tällä hetkellä erittäin hyvää. Voidaan sanoa jopa, että ehkä 20 vuoteen on näin hyvässä kunnossa, jos ikinä. Ja nyt on semmoinen kokonaisuus hyvä. Voimannosto ja painonnosto. Super totaali kunto on niinku ehkä jopa kaikkien aikojen parhaassa kunnossa. Että tempaus, työntö, penkkipunnerus, maastaveto, kyykyt. Ja nämä on niinku balansessa. Kaikki on hyvässä kunnossa. Että ei olla yhden lajin mies tällä hetkellä. Että kaikissa ollaan hyvässä kunnossa. Ja paino on pysynyt edelleen samaan. Että nyt ei ole syömällä tehty näitä tuloksia. Eikä piäkkä tehdä. Minun motto on se, että ennemmin nostan vähemmän, kun rupean lihottamaan itten, että minä saan enemmän nostettua. Että liikamassani, varsinkin kun rupean ikkä olemaan 45 plus kohta, niin siitä ei ole mitään hyötyä. Päinvastoin. Jep. Ja tähänhän minä laitan liitteeksi viimeaikaisia reenejä, missä on nämä painonnosto sekä voimannosto liikkeet saavuttaneet välietapin. Kiekonheitto minä en tälle videolle laita, kun tämä painonnosto minun päälajia. Kiekonheitto tulee siinä sivulajien sivussa. Mutta laitan kiekonheitossakin videon, kun pääsen tavoitteeseen. Että siinäkin päästään vielä kaikkien aikojen kuntoon hyvällä tuurilla. Että siellä on tulossa pitkä kaari, kun onnistuu. Pitkä kaari. Että se ei ole nyt ainakaan ringistä kiinni. Mutta tosiaan niin kunto on hyvä. Super total kunto. Penkistä otin eilen 170. Sitten maasta on nykässy 260. Ilman remme ja sormilukolla. Ja ei varmaan ollut maksimisekkä. Ja tempasta on pikkusen vähemmän tehnyt, mutta kyllä minä sen 130 remmeillä tempasen tällä hetkellä. Ja pitäisi tempastakin tässä joku päivä, mutta nyt on panostanut vähän tuommoiseen voimahankinta enemmän. Ja ylöstyöntö on 162,5, aika helposti tuli viimeis. Ja kyykky on siinä 260. 240 otin kolmosen, niin aina kun mä oon tehnyt 243, niin silloin on 260 ollut ykkönen. Talvella 260 otin ja kyllä se nyt on. Voi olla jopa parempikin, kun hyvä päivä sattuu, että semmonen joku 262,5. Mutta jalakohin minä en tällä hetkellä panosta hirveän, koska niissä on ihan tarpeeksi voimaa. Että minä panostan tällä hetkellä niinku semmosia heikkouksia. Heikkouksia. Mitä ei ole ikinä tullut reenattua niinku ihan täysillä. Esimerkiksi maastavetoja. Penkkipunnerusta. Näihin minä panostan tällä hetkellä. Etukyykky ei reenaa oikeastaan ollenkaan. Että mulla riittää kyllä etukyykyssä voimat 20 varmaan. Ja sillä tuloksella niin meikäläinen pärjää kyllä ihan painonnostossakin. Että panostetaan nyt vähän semmoisiin heikompiin osa-alueisiin. Ja loikkia ja spurttia tulee tehtyä. Jos niitä eteen, niin voi jo unohtaa tämmöiset räjähtävät liikkeet. Sitä rupeaa tässä iässä niin hiastumaan, jos näitä eteen. Nuorena näistä ei huomannut sille hirveänä hyötyä, kun sitä hyppäsi ilmaharjoittelukin jo yli 3 metriä tasa-aloika ja oli noppessa kunnossa. Mutta vanhemmalla iällä näitä on reenattava, koska nämä katoaa, kimmosuudet ja nopeudet. Että näitä on reenattava, jos mennään pysyä kunnossa. Mutta ehkä siinä. Tässä oli tämmöinen pikainen kentäesittely ja päivitys. Kesälomalla olla. Ja hyvin kulkee reeni. Saapi syödä raassia, levät ja näin poispäin. Ei muuta. Kiitos. Palaan. Oliko pysähdyks?
ylös, ylös, ylös. Ylös, no niin, kunnon hapeet. Ponnistaa. Odot. Siellä on hyvä. Easy! No niin, kovasti. Hyvä. Yes. Ja vielä. Nyt tulee. Puserra, puserra. Tulee, tulee. Yes. Ja. Nyt kova. Tulee, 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 tulee. Yes. Yes. Hyvä. Kato, Kari. Siellä se on. Pia, pia, pia. Ja ylös. Hyvä. Tulee vai? Joo. Pallissa.